Terve Kanishka, miten voin auttaa sinua? Terve tohtori. Minulla on paha selkäkipuja, koska minä tein eilen 12 tuntia töitä. Sinun ei pitäisi tehdä töitä niin paljon. Katsotaanpa. Onko tämä oikea paikka? Kyllä, on oikea paikka. Asteikkello 1-10. Kuinka paljon kipua tunnet? Mielestäni se on noin 7, ehkä hieman korkeampi. Otitko mitään kipulääkkeitä? Kyllä, otin parasitamolia, mutta se ei auttanut. Okei. Määrään sinulle kipuoidetta. Jos se ei auttanut, ota uudeita uudelleen. Okei, kiitos niin paljon. Sinun pitäisi myös levätä pari päivää. Okei, teen niin. Kiitos austa. Moikka! Moikka, hei hei.